Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja tänään tehdään mukathaa, semmoista lihaa. Ja tässä meillä on nyt niin paketista lähtemäisillään 2,5 kilon Kassler mötikkä. Ja se on, kuten näette, niin tämmöistä hyvin marmoroitunutta Kassleria. Sehän on tärkeää nimenomaan tässä porsaaliassa se, että se on hyvin marmoroitunut. Noin. Ja vaimo tässä seuraavaksi pilkkoo tuosta Kasslerista semmoisia sopivan kokoisia kimpaleita. Eli siitä tulee 2 palasta, ehkä vähän enemmän, noin. Ja sitä pilkotaan sitten aika pieniksi palasiksi, tehdään tämä sianliha. Eli siitä ruvetaan tekemään tuommoista pientä ohutta siivua. Ja tämä 2,5 kiloa, niin se kun taikaiskusta on siivutettu nyt, niin ihan semmoiseksi pieneksi ohueksi, mahdollisimman ohueksi siivuksi tuolla lailla, noin. Ja näin se on pilkkoontunut koko 2,5 kiloa tätä possua. Ja tuolla näet. Seuraavaksi tässä sitten tapahtuu se, että tuo porsaanliha on maustettava. Ja ensiksi sinne laitetaan sokeria. Sokeria menee sinne 2,5 kilon 1, 2 ja 3 ruokalusikallista sokeria. Sitten meillä on tuolla tätä jauheliha, tai siis ei jauheliha, vaan lihaliemi tämmöistä pulveria. Porsaan lihaliemen pulveria, ja sitä menee kanssa tuota, niin, 3 ruokalusikasta. Ne ei ole ihan niin tarkkoja, mutta sen verran, että maistuu. Ja sitten pistetään soijakastiketta, se voi olla mitä soijakastiketta tahansa, ja sitä menee 1, 2, 3, 4, eli sitä meni vähän reilummin. Sitten meillä on tässä seesamiöljyä, ja tämä ruoka on semmoinen, että se nimenomaan pitää olla tätä seesamiöljyä. Älkää menkö sotkemaan siihen mitä oliiviöljyä tai rypsiöljyä, vaan nimenomaan seesamiöljyä siinä tapauksessa, että sen pullon saa auki. Noin se saatiin auki ja sitä laitetaan sinne 1 ruokalusikallinen, 2, 3. 3 ruokalusikallista, eli tuommoisesta yhdestä seesamipullosta niin riittää aika moneen kiloon tuota. Ja sitten sinne laitetaan yllättäen 2 kananmunaa. Tätä ette ole varmaan ennen nähneetkään niin tämmöisessä porsaanlihan maustamisessa, että sinne laitetaan kananmunaa. Sitten tässä on meillä valkoisia seesamin siemeniä. Niitä laitetaan sinne kanssa, niin niitä laitetaan 1, 2, 3, 4 tuota, niin ruokalusikallista. Ja sen jälkeen sitten etsitään hanskat ja nuo kaikki ainekset, mitä tuohon laitettiin, niin ne sitten niin möyhennetään sillä lailla, että kaikissa lihapaloissa on suurin piirtein tuota maustetta. Siinä nyt menee tuossa taikinan veivaamisessa jonkun aikaa, ja sen jälkeen se jätetään sitten maustumaan. Semmoinen, tämähän voi tehdä vaikka edellisenä päivänä ja jättää ne maustumaan sitten kylmään jääkaappiin, mutta jos on kiire, niin sitten tuota, ne annetaan maustua lämpimässä. Mutta vähintään, mitä sanot, kuinka kauan pitää vähintään maustua? Puoli tuntia vähintään, mieluummin tunti. Ja sitten niitä ruvetaan, sen jälkeen voidaan ruveta paistelemaan, ja tossahan riittää aika pitkäksi aikaa paistelemista, että palataanpa siinä vaiheessa sitten, kun paistellaan. Tässä on sitten vihanneksia, mitä sen lihan kanssa syödään, ja me pistetään tommoseen pataan sitten kiehumaan, ja siellä on tommosia epämääräisen näköisiä sieniä, taitaa olla peräti 3 sientä, en tunnista lajeja. Sitten siellä on maissia. Sitten siinä olisiko toi kiinankaalia. Ja onpa sinne eksynyt pari
porkkanaakin. Siellä on keitä valmiiksi ja sitten kaadetaan. Helpommin. Täällä niitä keitetään valmiiksi ja sitten se kaadetaan tuohon tähän pataan. Ja tämä pata sitten menee siihen grillijuttuun sitten, joka nähdään kohta. Tämmönen on sitten se laite, missä näitä grillataan. Se on tämmönen punainen. Tää on Taimasta tuotu ja tuolla kiehuu sitten nämä vihannesosuus. Ja tähän levitellään sitten näitä maustettuja kaslerin paloja ja sitten niitä dipataan tämmöisessä soosissa. Soosi on tuommoista kantonessoosia. Noin. Siinä oli kyllästynyt kuva ja näytti minkälainen se soosi on. Tätä laitetta, niin muistaakseni tuolla takana on semmoinen säätönappula, mistä sitä voi voimakkuutta säädellä. Ja tämän syöminen on semmoinen aika pitkä prosessi, että näitä paistellaan tässä ja niitä syödään sitä mukaan, kun ne valmistuu. Ja tässä menee niin sanotusti tunti kaupalla tätä aikaa. Ja siellä on kevätkääryleitäkin on tarjolla ja kaikilla on sitten tämmöiset sossikupit ja lautaset, missä sitten kerätään. Ja siinä menee nyt jonkun aikaa, kun ne kypsyy. Ja kun ne on kypsyä, niin maistetaan. Siinä ne korisee. Ja sitten kun ne on toiselta puolelta paistuneet, niin sitten niitä käännellään sitten. Mutta noin. Niin voi hakea sitten haluamansa väriä, haluamansa kypsyyden. Porsaanliha, sehän on... Sehän on todellinen paistettava oikeastaan kunnolla. Tämä ei voi jättää mediumiksi. Mutta tämä sama homma niin käy myös kanalla ja tuolla naudanlihalla, jos haluaa, mutta meillä tässä on porsasta. Näin täällä on meillä pääkokki, joka valmistaa tätä. Noin. Ja tuonne soppakulhoon laitetaan myös tämmöistä nuudelia kiehumaan, niin sitä voi syödä. Tää taitaa olla lasinuudelia, vaan mitähän tää on. Jotain semmoista se on. Mutta siellä se sitten kiehahtaa. Minä en tuohon soppaan koske, mutta minä syön näitä lihoja. Tässä kun näitä paistellaan, niin sillä aikaa voi maistaa tämmöistä kevätkäärylettä. Nää on rapeita ja hyviä. Noin, sieltä otetaan soppaa sitten. Sieniä, nuudelia ja kai siihen jotain mausteitakin laitettu. Todennäköisesti. Mutta tässä ne tärkeimmät paistuu ja sinne on vähän laitettu lisääkin sitä. Ja ihan kohta päästään maistamaan. Nyt minä sain ensimmäisen tämmöisen palan maisteltavaksi. Se on siinä. Maistetaan sitä ensin. Ilman mitään tippiä. Tää on kyllä hyvä. Ihan ilmankin. Tää on sopivan kypsää, ei mitään voimakkaan makusta, mutta siinä on tarpeeksi suolaa ja kyllä näitä voi syödä aika paljon. Seuraava maistetaan sitten ton dipin kanssa. Ja tässä niin on tyylipuhdas näyte siitä, miten syödään puikoilla. Onko siellä mulla yksi? Anna kypsä sieltä. No niin. Nyt sitten me maistetaan yksi tämmöinen kypsä. Tässä saa olla varovainen. Nämähän on tuosta, kun tulee tuosta Parilalta, niin nämä on aika kuumia. Ja sitten se dipataan tuolla kastikkeessa noin. Ja sitten maistetaan. On hyvä. Tämä kastike on hyvä. Possu on hyvä. Epäilemättä, että tuo keittokin on hyvä. Ja
tässä nämä meidän syömisjutut nyt jatkuu tämän illan. Silakkanama. Ei muuta kuin heippa.